Siitä on kymmenen vuotta. Siis yksi virstan pylväs on saavutettu elämässäni. Nimittäin kymmenen vuotta sitten syksyllä menetin omakohtaisen uskoni poliisiin. Mä olen siitä paljon kirjoittanut perustellusti. Mä olen paljon tai en paljon, mä olen tehnyt muutaman klipinkin asiasta. Mä olen kahta asiaa kritisoinut ja silloin kymmenen vuotta sitten, kun näistä kirjoittelin ensimmäisen kerran, niin sain aivan valtavasti palautetta ja se on, se vahvisti silloin uskoani ja edelleen pitää paikkansa. Poliisin keskeinen velvollisuus, mikäli todetaan rikosta, sen mahdollisuus on harkita, että tehdäänkö siitä esitutkinta. No, tänä päivänä tilanne on se, että esimerkiksi näissä riita-asioissa entistä vähemmän tehdään esitutkintaa, niitä sovitellaan, se on hyvä, mutta mikäli tehdään esitutkintaa, niin usein on se tilanne kymmeniin ja useiden kymmenien ihmisten mukaan, jotka mullekin on raportoineet, niin esitutkinnassa jo viranomainen ikään kuin asettuu toisen puolelle jopa neuvoen pitäen toista riita-asioissa rikoksen ja toista syyllisenä. Tämä on, se on tietysti inhimillistä, mutta näin ei saisi olla. Samoin näiden Nämä esitutkintakynnykset ovat nousseet. Esitutkintoja tehdään paljon ja enenevässä määrin, mutta Sieltä rikosnimikkeisten toisesta päästä niitä tehdään entistä vähemmän tällä hetkellä. Sehän on jo niin kuin legendaarista puhetta ollut aikanaan tai on saanut tämmöisen kulttimaineen, että eihän esimerkiksi pyörävarkauksista tehdä mitään esitutkintoja enää. Eli koko ajan jää enemmän ja enemmän sellaisista asioista tekemättä esitutkintoja. Jotka kansalaiset kokea, kokisivat kuitenkin sen arvoiseksi. Toinen asia, mikä kohdistuu poliisiin, on poliisin näkymättömyys yhteiskunnassa. Entistä enemmän poliisi istuu siellä tietokoneen takana, tehden mahdollisesti tutkimustyötä siellä. Toki täytyy poliisin, miten mä sanoisin, Kunniaksi, tai en mä nyt sano kunniaksi, vaan puolesta sanoa, että on paljon tullut uusia rikosnimikkeitä, siis mitä poliisi joutuu valvomaan, ja resurssit ei kuitenkaan ole noussut samassa suhteessa, siis työtunnit, että näitä uusia velvoitteita voitaisiin tehokkaasti hoitaa. Kysymys on tosiaan uudesta lainsäädännöstä, jotka on niin kuin kriminalisoitu. Et en mä siinä mielessä kadehdi poliisia. Mitä tulee vielä noihin esitutkintoihin, kun niihin aikanaan perehdyin ja nyt taas tässä vähän ennen tätä klippiä, niin myös on nähtävissä aivan selkeästi ne esitutkinnat tai esitutkinnan aiheet, joissa on mukana. Poliisiviranomainen, niin niistä hyvin ää, usein jätetään se esitutkinta tekemättä. Se kynnys tuntuu olevan aika venyvä näin kansalaisen näkökulmasta. Toinen asia on sitten oikeuslaitos. Meitähän on ihmisoikeustuomioistuin, vai mikä instanssi se nyt EU-ssa onkaan, en enää muista muutaman kerran huomauttanut Suomen valtiota siitä, että näiden oikeusjuttujen kestot ovat aivan liian pitkiä, että ihmisten oikeusturva tulisi turvattua. Tähän ei ole saatu minkäänlaista muutosta päinvastoin, joissain joillain alueilla nämä edelleen pitenee nämä käsittelyt ja sitten Yksi keskeinen syy, joka on romuttamassa oikeusvaltiota, on se, että esimerkiksi keskiluokkaisella ihmisellä ei tänä päivänä enää ole juurikaan mahdollisuutta käydä oikeutta sen kalleuden vuoksi. Ja jos vielä sattuu häviämään juttuunsa, niin siitä putoo kyllä koko perheen tai ihmisen taloudellinen pohja pois. Että kyse on... Kyllä on keskeinen asia, mikä oikeusvaltiossa pitäisi hoitaa, että siellä olisi periaatteessa mahdollisuus edes oikeutta käydä. Mutta mennään tämän päivän asiaan, minkä takia tarttuin kameraan, niin se on se, että kaikkihan me muistamme sen, kun koronavirus lähti sieltä Kiinasta ilmeisesti leviämään ja tuli yksi, kaksi, sata, tuhat tapausta, niin suomalaiset terveysviranomaiset vaan sanomat, että ei ole mitään hätää täällä Suomessa, että se ei tule tänne leviämään. Pidetään korvat auki vaan. Jotkut viranomaiset sanovat jopa, että ei kannata resursseja tuhlata siihen koronaviruksen mahdolliseen tuloon edes. No miten kävi? Kaikki tiedetään, miten varauduttiin. Hyvä esimerkkihän on nämä suusuojat. Ää, niistäkin sanottiin, että hei, niitä tarvita, että päinvastoin. No sekin kaatu 180 astetta, niitä ruvettiin sitten suosittelemaan ja sitten todettiin, että valtiolla niitä ei ole riittävästi ja terveydenhoitohenkilöstöllä ja sairaaloilla ja muilla ei ole riittävästi näitä maskeja. No, nyt me tiedetään ihan varmasti, että mitä nämä terveysviranomaisten mielipiteet edusti. Ne edusti sellaista subjektiivista tietämättömyyttä ja mutua. No nyt on sama tilanne tämän apinarokon kanssa, joka on leviämästä Afrikasta. Me on viime päivinä kuultu suomalaistenkin viranomaisten, terveysviranomaisten lausuntoja, missä he sanovat, että hei ei ole mitään huolta, ei se tänne Suomeen leviä. No nyt on Ruotsissa ensimmäinen tapaus ja Euroopassa useita. Niin, myös sanottiin, että Euroopassakin vaan voi tulla joitakin satunnaisia tapauksia, mahdollisesti, mutta Suomessa ei ole minkäänlaista huolta. No, tähän täytyy sanoa, että toivottavasti, toivottavasti apinarut toi tänne leviä, sen tappava muoto. Siitäkin on kahdenlaista käsitystä, että kuinka herkästi se leviää. Mä en itse sitä ihan tunne tarkkaan, mutta ö, hankala juttu, jos leviää. Ja se on ihan varmaa, että tämä koronavirus ei ole viimeinen maailmanlaajuinen epidemia, panepidemia, joka. Euroopassakin ja ympäri maailman riahui. Näitä tulee säännöllisin väliajoin ja nyt planeetan ympäristön heikentyessä ja, ja monimuotoisuuden vähetessä ja, ja vastustuskyvyn puutteessa, niin nämä tulee voimistumaan.